bussille. Hyvin menee, mun piti rauhassa aloittaa tää video, mut joudutaankin juoksee bussille. No niin, tuli vähän kiirus tossa, kun juostiin bussille, niin en ehtinyt aloittaa videota. Mutta niin kuin varmaan otsikosta ootte jo nähnyt, tänään on mun unelmien päivä. Nimittäin me mennään paikalliseen Ikeaan tutustumaan vähän, että millaista valikoimaa ja hintatasoa täällä on. Plus maistelemaan, mitä täältä ravintolasta saa. Meidän tarvii siis ostaa koko vartalo peili, sun muuta, niin ei tulla ihan vaan sightseeingille. Mutta joo, ihan mielenkiintoista nähdä, miten paljon tää eroaa sitten suomalaisista Ikeasta. Ja nyt tosiaan yritetään etsiä sisäänkäyntiä. Me ollaan nyt seikkailtu tässä varmaan 20 minuuttia. Tää on ihan jäätävän kokonen. Ja nyt Veronika heiluttelee tuolla, että nyt ehkä löytyy. Nyt ollaan tosiaan ravintolassa. Käydään katsoa, mitä täältä saa. Täällä on aika samantyylisiä juttuja, mutta vähän kuitenkin erilaista. Tässä on joku tämmönen ruotsalainen lautanen, missä on lohta ja juustoa. Niin voitais ottaa tämmönen testi. Mennään nyt jo. Kuvaatko vielä? Joo. Et tuolla on ihan sikana enemmän kakkuja kuin mitä Suomessa on. Mä haluan ottaa kaikki. Okei, siis katsokaa mitä kakkuja täällä on. Daimukakku ei tarvii maistaa, tiedetään se on hyvää, mutta tää näyttää sika hyvältä. Nomma. Onkohan tää joku porkkana? Joo, varmaan. Näyttää ihanalta. Okei, mä en tiedä myydäänkö Suomessa tollasia lihamönttejä, mutta tossa joku otti kokonaisen jonkun lehmän tai sijaan, en mä tiedä. And also one salmon. Mene vain! Minne mennä istuu? Etii joku hyvä. Tuolla on rauhallisempaa. Siis täällä on ihan sika hyviä limuja. Tässä on joku tämmönen limona, omena. Tätä on Suomessakin ja me aina Suomessa sekoitaan karpaloa ja kokista, mutta nyt mä haluan kokeilla tässä tai sitä Suomessa ei saa. Ja onks toi jäätee? No niin, sit maistellaan. Hyvä juusto, mikä tää on? Sinappi. Tää on kyllä hyvä. Sitten, nää on ihan sika hyviä Suomessa soija lihapullia. En mä saa puhua sitä. No, ihan saman makuisia. Jep, mä oon melkein syönyt jo. Ja maistellaan tää lohisanaan. Eikö se ole niin hyvää? Nää on kyllä paljon parempi. Tää on vähän liian tälleen terveellistä. Sitten lähtee testiin porkkanakakku. Totuuden... Oh! Tää olikin pehmeä. Mut miksi tossa on jotain marmelaadia tossa pohjalla? Tosi hassu. Ei oo kyllä porkkanakakun makunen, mutta ei oo todellakaan niin paha kuin mä ajattelin. Nyt suklaa. Tää on hyvä. Tää on just semmonen tosi tumman sukkulaan, tuli vähän saherkakun makunen. Mutta niinku, että nämä kerrokset on sientä. Niin sellaista koostumusta. Niin, nyt ollaan syöty. Ruoka oli hyvää, mutta sanoisin, että Suomessa on parempaa. Ja seuraavaksi lähdetään vähän kiertää, millaisia tämmösiä ihania sisustusnurkkauksia täällä on. Mä näen jo heti, että tässä on tosi erilainen tyyli kuin mitä Suomessa on. Tää on esim. Tyyliin neutraalein huone, mitä mä löysin, ja silti tässä on niinku tosi paljon kaikkea piensisustusta laitettu esille, kun sit taas Suomessa on paljon minimalistisempi tyyli. Mut joo, katsottiin vähän noita hintoja, niin ei näytä siltä, että täällä on hirveästi halvempaa. Täältä löytyi tuttu kaappi, just myin tän Suomesta, niin siis tää on ainakin saman hintainen, 149. Mä ajattelin tässä samalla pitää teille tämmösen Ikea-koulutuksen. Ja tiedot olen netistä sekunnissa löytänyt, niin en väitä, että mikään näistä nyt oikeasti pitää paikkaansa. Mutta yksi aika mielenkiintoinen oli, että Ikea myy joka 10 sekunti tämmösen villi kirjahyllyn.
Että mä en tiedä, olisiko tää sitten niitten niinku myydyin tai tunnetuin tuote, mutta jopa mun vanhemmilla on tää ja ne on ostunut sen 1 000 000 vuotta sitten. Sänkyosastolle löydettiin ja tästä mä voisin kertoa teille seuraavan faktan. Nimittäin arvioiden mukaan joka 10. eurooppalainen on saanut alkunsa ikäsängissä. Tiedän siis, missä hankin omat lapset. Siis täällä on kyllä tosi paljon tuotteita, mitä mä en ole ainakaan nähnyt Suomen Ikeassa. Voi olla, että on myynnissä, mutta jossain takahyllyllä. Että kaikki tämmösiä niinku tosi värikkäitä ja kuosisia juttuja, mitä silleen Suomessa ei ehkä sitten osta niin paljon. Että vaikka on aika saman tyylinen just miten tietty on laitettu kaikki nämä käytävät ja näin, niin kyllä täällä on tosi eri sisustustyyli. Täältä löytyi meidän ensimmäinen tuote ostoslistalta tällaisia tassuja tuolien alle, koska ne värjää lattiaa ATM, kun niitä käyttää. Näyttää vessanharjalta, mutta käy hyvä. Fakta tiskiin teema jatkuu, eli ensimmäinen Ikea on avattu Espanjaan vuonna 1996. Ja nyt en muista enää, mutta voi olla, että tähän milloin ensimmäinen koko maailmassa, eli varmaan Ruotsissa on avattu. Sitten Barcelonassa on 3 Ikeaa ja Manner-Espanjassa yhteensä 21. Tulin nyt tänne alakertaan ja siis täytyy sanoa, että täällä on tosi hiljasta, paitsi että tuolla joku mainos-TV, joka on taustalla, mutta muuten niin ei ole kyllä paljon porukkaa. Nyt on maanantai-iltapäivä ja fun factina, niin täällä Ikeat on kiinni sunnuntaisin, vaikka sunnuntai on Suomessa kaikkien tämmönen shoppailupäivä. No niin, selviydyttiin. Oli kyllä aika moista. Nyt Veronika meni etsiä paikkaa, mistä Uber voisi ottaa meidät kyytiä. Mä tulin nopea ja kurkkaa vielä, mitä herkkuja tässä niin kuin ruokakaupan puolella on. Näyttää aika samalta. Täällä on näitä kookospalleroita. Ne on ihan mun lemppareita. Sitten täällä paikallisissa kaupoissa ei ole kyllä hirveän hyvin mitään niin kuin keksejä ja leivoksia. Sitten on erikseen kahviloissa tai leipomoissa kyllä ihan hyviä jotain croissantteja ja tollasia. Mutta voisin kyllä ostaa mun lemppareita balleriina keksejä kahvituokioihin. Sitten ostan myös tätä kermasoossia ja näitä vege-lihapullia tai soijalihapullia. Nää on niin hyviä. Maistuu ihan samalta kuin normilihapullat. 3,95 maksaa paketti. Täältä löytyy Kalles kaviaaria, sillejä ja tosi paljon kalaa sekä niinku tästä, että sitten täälläkin on kokonaan tämmönen pakasteosasto. Mä en tiedä, onks Suomessa näin paljon näitä. Ja tässä on näitä ihme lihaklönttejäkin. Mut joo, en sitten tiedä kuin hyviä nää on, mutta ainakin löytyy graavilohta ja kaikkea. Vihdoinkin kotona ollaan molemmat aivan poikki. Oli tosi kivaa käydä tsekkaamassa toi Ikea ja löydettiin melkein kaikki, mitä me tarvittiin. Nyt mä just oon laittamassa tässä pesuun lakanoita, joita ostettiin. Niin kuin mä aiemmalla videolla oon sanonut, niin täällä oli vaan valkoiset lakanat, yksi setti. Niin koska me käytetään välillä itse ruskettavaa, ei haluta, että ne sitten mitenkään värjääntyy. Ja sitten tiskiharjaa ostettiin. Mä just ehdin laittaa tänne 2 tällaista ohutta mattoa, suojaa tätä kaappia näiltä kengiltä. Ja sit ostettiin viltti sekä koko vartalopeili. Niin tämmösiä niin kun peruskäytännön arkijuttuja, joita tarvitaan täällä, jotta meidän elämä sujuu mahdollisimman hyvin, koska kuitenkin tarkoitus on, että mä tuun asumaan täällä enemmän kuin ihan vaan muutamia kuukausia. Ja vaikka tää on Airbnb, niin tää on ihan sama asia kuin, että mä vuokraan kalustettua asuntoa. Että nyt mä haluan ottaa selvää, onks just tää se alue esim. Missä mä haluaisin asua. Jos on ja jos mä viihdyn tässä kämpässä tosi hyvin, niin mä oon ottanut tän 4 kuukaudeksi, niin sit mä pidennän tän vuokra-aikaa tai yritän sopia vaikka jonkun vuokradiilin silleen, että täältä vietäis nää kalusteet pois, niin että mä voisin sitten tuoda mun omia tänne, mitä nyt on Suomessa sitten säilössä. Voi myös olla, että mä haluan ottaa jonkun ihan toisen kämpään. Voi olla, että mä haluan ostaa kämpään. Mulla on niin kuin täysin avoinna kaikki mun suunnitelmat just sen takia, koska mä haluan nyt ensin ottaa selvää, miten hyvin mä viihdyn täällä, millä alueella mä haluaisin asua ja niin edelleen. Että kaikki, mitä olen ostanut tähän asuntoon, on sellaista, mitä mä otan sitten mukaan seuraavaan kämppään, jos mä tässä en oliskaan.
sitten 4 kuukautta enempää, tai veisin takaisin Suomeen, lakanoita tuollaisia, mitä voi helposti viedä. Ja sitten 3. vaihtoehto, ollaan sovittu tämän mun vuokraemänän kanssa, että hän voi ostaa multa just peilin, pienen paistinpannun, tämmöisiä, mitkä nyt kuitenkin on tosi halpoja juttuja, mitkä hän mielellään sitten jättäisi tänne, niin että seuraavat voi hyötyä, niin kaikki kyllä jää hyötykäyttöön joko mulle tai sitten tälle vuokranantajalle. Mut joo, nyt ollaan vihdoinkin saatu hankittua kaikki, jolle oli tarve. Asunto on 5 vaille valmis, kun mä saan noi lakanat paikoilleen. Ja sit kuvataan huomenna teille asunnon esittelyvideo, jossa mä näytän myös näitä yleisiä tiloja. Eli tuolla alakerrassa on salia, opiskelutilaa, ylhäällä katolla on uima-allas ja niin edelleen. Niin nähdään sit varmaan sen videon parissa. Siihen asti, moikka!